Aika usein kahvakuulatunnilla ihmiset kyselee, että eikö tehdä mitään vatsoja tai loppuun toivotaan tavallaan semmoisia vatsalihastrillejä. Ja ainakin oma kokemukseni on se, että loppujen lopuksi se tavallaan vatsalihaksien vahvistaminen ja semmoinen, niin kuin, mihin me niitä vatsalihaksia tosiaan käytetään, niin se tehdään hirmu usein siellä seisalta. Toisaalta kun mennään siihen, että nyt kun sä katot mua siltä videon takaa, niin todennäköisesti olet sisätiloissa tai muuten semmoisissa kohtuullisen kivoissa olosuhteissa. Jos me pidään vaikka tämmöistä liikuntatuntia, missä on joku yritysryhmä liikkumassa, niin vatsalihaksia hyvin harvoin viittii siellä talvisessa lumeissa tai loskaisessa lumeissa tehdä. Seuraava liike niin on sellainen, mikä on aika hyvä, niin kuin semmoinen napakka vatsalihastreeni, ja tehdään se tosiaan seisaltaan. Eli käytetään sarviotetta, tuodaan kuula tuolta takaraivolta tuonne tavallaan eteen tuohon leuan korkeudelle. Lähdetään pään takaa liikkeelle ja aina edessä pysäytetään se kuula. Eli kuulan liike näyttäisi tältä. Voi tehdä aina kun kuula tulee eteen, niin napaka uloshengityksen pysäytetään se puhallus ja aktivoidaan samalla se keskivartalo. Ja otetaan liikkeeseen vielä polvet mukaan niin. Kun kuula tulee sieltä pään takaa eteen, niin tuo aina vuorotelle vastakkainen polvi sitä kuulaa vasten. Loistava keskivartalo-setti. Laitoin kellon minuutin aikaa, se tulee lämmin ja ehkä muutama pisarakin rupeaa otsalle tulemaan, mutta semmoinen sarja mennään. Eli minuutti aikaa tuolla kyseisellä liikkeellä, niin laitetaan kello käyntiin. Eli pään takaa liikkeelle. Ensin tehdään muutama sarja ilman sitä polvennostoa ja sitten hiljalleen liikkeeseen se polvennosto mukaan. Aika tiukka sarja. Tuntuu sekä hartioissa, tuntuu kyllä myöskin kovasti siellä vatsalihaksissa. Eli kannattaa varsinkin alkuun keskittyä kovasti siihen, että se kuula liikkuisi riittävän takaa päästä. Mäkin olen joskus itteeni pikkusen takaraivoon kuulolla kolauttanut, niin lähdetään liikkeelle siitä, että se kuula olisi riittävän kaukaa sieltä pään takaa, että ei tule semmoisia turhia kuhmuja, mutta mikä kahvakuulan kanssa on hyvä, niin yleensä aina tuommoiset asiat oppii yhdessä kerrasta, niin kuula kyllä opettaa siinäkin suhteessa.